Hei, tiedätkö sä, mikä tämä on? Tämä tässä on siis auringonkukka-avainnauha ja sillä ilmaistaan sellaista näkymätöntä vammaa, sairautta tai ominaisuutta, jonka vuoksi sinä saatat tarvita tietyissä tilanteissa apua, tukea tai esimerkiksi vaikka enemmän aikaa. Tämä Hidden Disabilities Sunflower on kehitetty nimenomaan tuomaan vapaaehtoisesti esille sitä, että sulla on jonkinlainen tämmöinen vamma tai sairaus, jota ei päälle päin näy. Tämä voi olla ihan superhyödyllinen esimerkiksi vaikka matkustettaessa, julkisissa kulkuvälineissä, terveydenhuollossa, kouluissa, you name it. No, mitä tällaisia näkymättömiä vammoja sitten on? No niitähän on siis lukemattomia, mutta muutaman mainitakseni niin esimerkiksi neuroepätyypillisyys, astma, joku krooninen kipuoireyhtymä, endometrioosi, syöpä, aivovamma, ihan hirveästi kaikkea erilaisia laidasta laitaan. Ja kun sulla on tällainen aivan avainnauha kaulassasi, niin eritoten siis henkilökunta monessa paikkaa osaa ottaa sut paremmin huomioon ja sun tarpeet. Tämä on meillä Suomessa vielä vähän tuntemattomampi asia, mutta tässä yritän juuri levittää siitä tietoisuutta, koska tätä ei oikeasti hirveän moni tiedä. Suomessa esimerkiksi Finnair on sitoutunut tällaiseen Hidden Disability Sunflower-ohjelmaan, ja sen vuoksi Finnairin esteettömyysikonilla varustetulta lähtöselvitystiskiltä sä saat tällaisen avainnauhan ilmaiseksi. Ja Suomessa näitä myös myy PAUT nuoret aktivistit, jos haluat ihan ostaa tällaisen itsellesi, vaikka tilata jonnekin, jos ei nyt ole lentokentälle justiinsa asiaa. Näihin on saatavilla tai mahdollisuus myöskin liittää tollainen kortti, mihin sä voit ihan kirjoittaa sitten, että mikä tämä sinun vammasi esimerkiksi on, että vaikka, että I'm autistic tai I have ADHD, ja sinne on myöskin mahdollista kirjoittaa lisätietoja, esimerkiksi, että minun ei saa koskea tai että saatan tarvita lisäaikaa vaikka turvatarkastuksessa TMS.